viherraho majakan vartijaksi, saatana. Tossa olisi muuten ihan hyvä ammatti kyllä. Kyllä se radiorokki oli oikeassa. Siinä olisi muuten pesti. Jos tees jonkun vitosen tunti saisi, niin voisin mä siinä saatana 8 tuntia. Pimeästi tietenkin. Niin majakan vartijaksi. Mikäs vitun rantamakasiini tuolla? Onko se joku ryyppylä? Eli siellä juotetaan ihmiset känniin. Sitten ne vittu molahtaa tuohon vitun altaaseen ja ne hukkuu, saatana. Joo. Niin. Saisiko sieltä 2 eurolla kuinka ison känni? Ei taida tällä tämän päivän budjeteilla tai systeemillä saa. Siinäkö olisi viherrahon kelluva systeemi? Tollanen olisi muuten hieno, saatana. Tarviikohan tollanen mitään vitun lupia, tuolla sit jysäyttää pystyyn? Toi on lautta ravintola tuolla Pori keskustasta. Niin, mutta tarviiko tollasen vitun kyhäminen mitään lupia? Toihan on hinattava, eikö se ole? Eihän tossa ole itessään käyttövoimaa. Toihan hinataan jollain vehkeellä tänne. Siinä olisi muuten hyvä pitää Pasiradio-bileet. Vedä sen tonne vittu keskelle, ei mitään, saatana. Ja kyllä kun lottovoitto tulisi, niin kyllä saatana varmasti keksitään jotain hauskaa. Joo, kyllä se ihan hieno juttu olisi. Kyllä. Maisemat on kohillaan kyllä. Tollanenkin potski, saatana. Tollasellahan pääsis vittu käymään Ruotsista hakee viinaa. Jyry perkele. En tiedä, mä en muuten osais vittu edes tollasta, saatana, ajaa. En mä varmaan saas tollasta koskaan edes liikenteeseen. Onks täällä mitään? Siellä on porukkaa näköjään. Sekin olisi ihan kiva tollanen potski, kyllä. Mikäs tää? Tää näyttää jo ammattimaiselta. Onks tää jotain? Joo, niin on. Niillä on siinä Ella-antennit ja kaikki. Toi on liian prämeinen ja tosta puuttuu se tunnelma, saatana. Ton kokoisista vehkeistä siis muutenkin. Tää nyt on työkalu tietysti. Mut. Tossa on tunnelmaa, saatana. Mikä tällaisen aluksen tarkoitus? Onks tää joku kalastus? Mä luulen, että tää on semmonen alus, että ei oo edes toiminnan. Sitä on vaan jäänyt tähän. Niin, mut mitä tällaisella on joskus tehty? En kyllä yhtään tiedä. Ei ne mitään tukkilauttoja tollasella hinaa kuitenkaan. Jotakin nestemäistä on sillä uskonut semmosia putkia, mitä on kannalla. Niin, mutta se on verrattain pieni kuitenkin. Sellaiseksikin. Siellä menee joutsen tuolla takana. Ei vittu, kato, siis onkohan tosta pitkä aikaa, milloin toi on ollut liikenteessä? Onkohan noita veneitä muuten kuinka paljon perjantai? Toi muuten, missä menee muuten vene ja laiva vittu ajamaan? Mikä on laiva, saatana? Onko se santti? Mitä tässä, saatana, tapahtuu? Onko tää joku mattojen pesupaikka? No. Kyllä. Siihen suihkuu. Tässä nyt olikin sitten tämä kierros taas. Niin, jossain oli sellainenkin ollut. Uiminen ehdottomasti kielletty. Minkä vitun takia uiminen on kielletty? Niin, voi olla, saatana, siihen se syy on, saatana. Santtu, pääsisiköhän Santussa käymään sisällä? Vai onko Santun ovet kiinni? Mennään katsomaan Santtua, saatana.